kaikille. Minä olen Mirja ja tänään ajattelin, että puhutaan vähän kameroista, kuvaamisesta ja sitten lopuksi vähän vielä mikrofoneista. Olen kuvannut aika paljon. Ensimmäisen järjestelmäkameran ostin, olin varmaan semmoinen 20 ja sen jälkeen on tullut tietenkin useita. Olen aina kuvannut paljon, tykkännyt sitä kuvaamisesta ja koittanut saada hyviä kuvia. Mutta en koskaan ole ajatellut, että mä harrastaisin valokuvausta. Et se tuntuu jotenkin erilaiselta, että mä vaan tykkään ottaa kuvia. Ja nykyään tietenkin videokuvaus on tullut näiden YouTube-videoiden kautta ehkä yleisemmäksi, että sitä tulee enemmän tehtyä. Kyllä tietenkin aina valokuviakin sitten tulee otettua. Katsotaan vähän, että minkälaisella kalustolla me ollaan kuvattu nyt tähän asti. Tässä näitä kameroita nyt olisi. Kaikki on hirvittävän vanhoja. Varmaan ainakin 15 vuotta vanhoja, ellei vieläkin vanhempia. On Pentaxin kamera. Tämmönen, mikä tää oli mallilla, IST-iikö se oli. Ja sitten on tämmönen Nikonin kamera, missä on vähän pitempi putki. Ja sitten on tää viimeksi, mitä on ostanut, siitäkin on hirvittävästi aikaa, Canonin EOS 700D. Tämä on jo toinen tämmöinen samanlainen kamera. Se ensimmäinen, niin se lojuu tuolla Oulankajoen yläjuoksun pohjassa. Vähän pelleilin ja kajakki kippas ja sinnehän se meni. Onneksi sain vakuutuksesta hyvät korvaukset. Tai ei nyt hyvät, mutta kuitenkin, että pystyi sitten ostamaan uuden. Ei niitä harmitti se, kun oli ruska-aika. Oli ihan mahtavia värejä. Olin saanut tosi hyvät kuvat. Mutta näistä 3 kamerasta niin ainoastaan tässä Canonissa on videomahdollisuus. Mutta sekin välillä tuntuu, että se on aika semmoinen huonosti tarkentama kamera. Ja sitten on tämä GoPro, mikä on sekin vanha, varmaan ainakin 15 vuotta vanha. Ja tämä on Hero 4, eli tosi vanha. Ihan hyvin toimii. Tällä ehkä pääsääntöisesti on ottanut timelapse-kuvia, että se on ollut jossain kasvimaalla ja siellä kuvannut. Tai sitten joskus ollut niiden valjaiden kanssa päällä, kun on tehnyt jotain. Mutta siinä just niin kuin tämä kuori ei ole vedenpitävä, vaan tämä kuori on vedenpitävä. Mutta sittenhän ei saa kyllä mitään piuhoja kiinni, niin sehän on tässä ongelma. Että sitä ei oikein saa mihinkään jalustaan eikä mihinkään kiinni. Niin se on siinä hankaluus. Mutta kuitenkin nämä melkein kaikki videot, mitä me ollaan tehty, niin mä oon kuvannut tällä mun vanhalla puhelimella. Eli Samsungin, ostettu varmaan vuonna 2017. Ja äänenlaatu on huono ja siitä meillä on jo pitkään mietitty, että pitäisi saada mikrofonit hankittua. Mutta sekin on ollut jotenkin työlästä, niitä on niin kauheasti niitä malleja, eikä niistä oikein tiennyt. Olen kyllä nähnyt, että Röden mikkejä käytetään paljon ja ne on kuullut, että ne on laadukkaita mikkejä. Että se mulla oli niinku semmosena ihanteena saada. YouTubessa me ollaan oltu varmaan olisiko 6 vuotta ainakin vai 7 vuotta, mutta vasta vuosi sitten saatiin se 1000 seuraajaa ja päästiin sitten kaupallistumaan. Ja ensimmäinen tämmöinen rahalähetys sieltä tuli huhtikuussa. Ja
näillä meidän määrillä nehän on tosi pieniä ne tulot, koska ei ole, nyt on se 1700 seuraajaa ja videoita ei katsota niin paljon, mutta on sitä nyt jonkun verran sinne kertynyt ja ollaan ajateltu, että ne rahat mitä sieltä tulee, niin käytetään pikkuhiljaa, että ostetaan jotain välineitä mitä me tarvitaan. Yhtään muuten rahaa ei olla laitettu tähän YouTuben tekoon, ei olla ostettu seuraajia, ei olla missään mainostettu, eikä mitään välineitä ole tähän asti ostettu tätä varten, vaan nämä kaikki on niin kuin ollut olemassa. Mutta nyt ajateltiin, että panostetaan vähän ja tilataan sitten uudet tai mikrofonit, mitkä on nyt tässä. Nämä tuli tuolta Mikkelin valokuvausliikkeestä ja ihan käsittämättömän nopeasti, koska yleensä täällä 50 kilometriä Kuusamon keskustasta pohjoiseen, niin posti kulkee tosi hitaasti ja jaetaan harvoin. Ja yleensä kestää viikon tulla joku paketti Etelä-Suomesta. Ja kyllä se tulee niin kuin nopeasti esimerkiksi Ouluun. Saattaa joskus päivässä tulla Ouluun, mutta sitten se paketti seisoo Oulussa 3 päivää. Ja aina pysähtelee sitten ja se on vähän semmoista hankalaa. Ja, eli nyt otin sitten kotiin kuljetuksen. Se maksoi vaan, oliko se 5 euroa enemmän, mitä se normaali posti maksoi. Ja sunnuntaina tosiaan tilasin, niin se oli tänään tiistaina 12 täällä. Et ei ole ikänä ollut näin nopeata palvelua, että kiitokset postille. Että kyllä tätä on odotettukin. Ja se mikrofonien valinta oli tosi vaikeaa, että tämä Rode ME oli mulla yhtenä ja sitten oli toinen oli semmoinen vähän edullisempi, Holylandin Lark M2 ja niiden välillä sitten tämä oli huomattavasti halvempi, olisi ollut tämä Holyland, mutta sitten mietittiin ja lopulta heitettiin sitten ihan kolikkoa ja se osui sitten Roden osalle. Ja se oli ehkä kuitenkin se, mitä mä olisin sit loppupeleissä kuitenkin tilannut, että on kuullut siitä niin hyviä arvioita. Ja haluttiin sitten semmonen, että siinä on useampia niitä mikrofoneja, että ei tarvitse sitten miettiä. Ja varmaan jälkikäteen harmittaisikin sitten, että jos tilaa vaan semmoisen, missä on yksi mikki. Ja tässä Rodessa, niin siinähän tuli nyt 2 erillistä mikrofonia ja sitten siinä vastaanottimessa, mikä tulee kameraan kiinni, niin siinä on vielä mikrofonia, periaatteessa 3 mikrofonia sitten. Että tässä toisessa olisi ollut huomattavasti pitempi se kantavuusalue, mistä se äänittää 300 metriä ja siitäkin mietittiin, että mikä semmoinen tilanne olisi, että jos sulla on kamera pihalla ja se äänittää sitten 300 metrin päästä, niin eihän se kuva ole kovin ihmeellinen sitten kuitenkaan. Niin tässä mikä nyt tilattiin, niin siinä on 100 metriä on tuo alue. Ja toinen oli sitten, että tässä Holylandissa niin siinä oli semmoinen latausasema, mikä olisi ollut tosi näppärä kanssa. Että kaikki ne tavarat saa yhteen ja yhdellä piuhalla ladattua. Mutta ruvetaanpas tutkimaan ja avaamaan tätä laatikkoa. Sitten on aika avata paketti. Kuljetuspaketti. Erikä se on tämmönen Roden Wireless ME ja Dual oli vielä se. Katsotaanpa tässä vielä, että mitä tämä paketti nyt siis sisälti. Eli 2
mikrofonia, mitkä on tässä. Ja tässä oli siihen äänittävään laitteeseen liitettävä vastaanotin. Sitten oli tämä yhdistyspiuha kameraan tai puhelimeen. Ja sitten tässä on toisenlainen yhdistin. Sitten on nuo latausjohdot, C-malliset, millä noita mikrofonia ladataan. Ja siinä on myös yksi tämmönen, missä on lightning-pää. Ja sitten on tämmöiset magneetit, millä saa myös se mikrofoninkin. Ihan älyttömän kova magneetti. Ei meinaa millään saada irti, kun se iskee tuohon kiinni. Ja sitten oli nämä tupsupäät, 3 kappaletta. Ja sitten tuo pieni pussukka. Ja sitten alkoikin ongelmat. En saanut mitenkään niitä lähettimiä lähettämään vastaanottimeen sitä ääntä. Kaikki toimikin, kun oli tuohon puhelimeen yhdistettynä moitteettomasti, mutta ei lähetin toiminto ei toiminut. Ja katsoin 1 miljoona YouTube-videota ja yritin 10 kertaa niitä erilaisia vaihtoehtoja ja latasin appeja. Eli sitten lopulta lähetin ne takaisin sinne Mikkelin tarkastukseen. Ja sieltä sitten ilmoittivat, että niissä ei ole mitään vikaa ja lähettävät ne sitten takaisin. Ja nyt odottelen sitten pakettia, että se tulee takaisin. Paketti tuli takaisin ja kokeilin niitä monta päivää, enkä saanut niitä edelleenkään toimimaan. Tässä oli jo 2 viikkoa mennyt näiden kanssa sählätessä, niin peruin kaupan. No niin, tämä on tämä meidän mikrofonisaaga osa 2. Toivottavasti ei tule enää osaa 3. Eli Rovaniemestä nyt löytyi tämmönen paketti, minkä nyt Jukka aukaisee sitten, että mitä siellä on. Katsotaanpa mitä tämmöisessä voi olla. Tietysti saa täältä ulos. No niin, se aukesi sitten tämmönen laatikko. Aha. Oho, tämmöistä kamaa täältä löytyy. Eli siinä on nyt 2, ota vaan pois sieltä, niin 2 noita lähetintä ja 1 vastaanotin. Joo, tässä on mikrofoni ja vastaanotin. Ja niin. Sitten, ota vaan pöydälle. Sitten täällä on näitä härpäkkeitä. Joo, siinä on magneettia ja siinä on ja no, näitä saa sitten jotenkin. Jäikö sinne jotain vielä sinne? Tuossa on vielä joku klipsi. Onko se tuohon jalustaan? Sen saa varmaan jalustaa. Mikä se selviää. Sitten täällä, oho, täällä on mun piuhoja. Kippaa nekin vaan siihen. No niin, siellä on piuhoja ja täällä on tämmöiset piuhamikrofonitkin näköjään. Joo. 2 kappaletta. Joo. Onko se nappi? Tämä on tämmöisellä, pikkuklipillä ja joo, mutta nämähän on langattomat. Joo. Ja nämä on... Ne langalliset voi käsittääkseni laittaa sitten tuohon kiinni. Joo. Sitten täällä on vielä jotain. Täällä on tämmöiset tupsut. Se on nyt sitten tietysti näihin. Että ääni ongelmat häviää. No niin, se oli vaan paperia. Sitten on ihan ohjeet. Onko suomeksi? Katsotaan. Englanti ja Ranska. Kumman valitset? Kyllä ehkä englanti olisi lähi. Eikö onhan tää Korea ja
En tiedä siitä. Kiinakin lukee. No. Venäjä. Tutustutaan vähän näihin ja sitten jatketaan kuvausta. Joo. Ranskalaisia siinä menee ohi. Täällä Rovaniemellä ollaan. Surkea keli vaan. Ihan vettä sataa ja lainehtii joka puolella. Tämmöisellä talvikengillä niin joutuu vesilammikoita kiertämään. Tää on semmosia, missä on 30 senttiäkin vettä paikotellen. Muuten on surkea. Ja tänään nyt on sunnuntai ja ei näytä olevan kauheasti ihmisiä liikkeelle, mutta on tässä jonkin verran. No niin, sitten on loppusanojen aika. Loppu hyvin, kaikki hyvin. Että kyllähän tästä nyt sitten kuitenkin selvittiin. Ja palvelu näissä liikkeissä oli ihan hyvää. Ja tietenkin se on se, että kivijalkaliikkeessä se on vielä parempaa, koska sä puhut suoraan sen ihmisen kanssa. Ja Rovaniemellä se oli ROI-foto, mikä oli hyvä liike. Tosin kaikki kauppahan nykyään kohta käydään netissä, että se on vähän sinänsä surullista. Mutta kun alkaa näitä esimerkiksi mikrofonia tilaa, niin siinä kannattaa tosi tarkkaan selvittää, että minkälaisen liitännän haluaa. Eli tuleeko se kameraan, tuleeko se puhelimeen, onko se uusi kamera, vanha kamera, sama puhelimissa, koska liitäntä voi olla ihan erilainen. Ja siinä ehkä oli kuitenkin siinä Roden kanssa oli syy, että se liitäntäjohto ei ollut oikea. Mutta näitä appeja tietenkin on. Ja kaikki on, sanotaan aina, että kaikki on, että se on valmiina, että sen kun alkaa kuvaamaan. Mutta musta tuntuu, että tietokoneen kanssa mikään ei ole koskaan valmiina. Aina joutuu niin kuin taistelemaan niiden kanssa. Mikään ei ole silleen niin helppoa. Ja tietenkin suomalaisia käyttöohjeita ei ole varmaan enää missään. Ja ulkomaisissa on myös hyvät varmaan ne ohjeet, mutta se on aika työlästä sitten käydä sen kanssa läpi. Ja useat sanatkin on sitten vieraita. Mutta hyvä, että nyt päätyi kaikki kuitenkin hyvin. Yhtään niin kuin semmoista kokonaista videoa ei ole vielä kuvattu näiden mikrofonien kanssa, paitsi nythän minulla on tässä on tupsupääkin. Ei täällä sisällä tuule, mutta on jäänyt siihen päälle. Et jatkossa katsotaan, että jos saataisiin parempaa ääntä, ja viime videollahan on ollut ihan älytön ääni. Et mä luulen, että se johtuu mun omasta editoinnista, että mä oon käyttänyt niitä filtreitä ja se on vääristänyt sen kauhean metalliseksi sen äänen. Mutta toivotaan, että jatkossa sitten on paremmat äänet. Heippa!